ollaan ahtaan paikan kammo, magneettikuvauksen tuleminen voi hermostuttaa. Magneettitutkimuksia tehdessä kohtaamme usein potilaita, joilla on ahtaan paikan kammo. Klaustrofobia on väestössä yllättävän yleistä. Tutkimusten mukaan siitä kärsii joka 10. kuvauksiin tuleva potilas. Magneettitutkimukseen tulevaa saattaa ahdistaa ajatus ahtaasta putkesta ja äänekkään laitteen sisälle menemisestä. On hyvä tietää, että laite on molemmista päistä auki. Meillä kuvantamisen ammattilaisilla on monia tapoja helpottaa tutkimuksessa olemista. Sinun kannattaa kertoa ahtaan paikan pelostasi jo omalle lääkärillesi, joka lähettää sinut tutkimukseen. Kerro asiasta myös hoitajalle, joka ottaa sinut vastaan tutkimukseen. Jos tutkimus ahdistaa, haluamme tehdä tilanteesta mahdollisimman rauhallisen. Etenemme sinun ehdoillasi, kuuntelemme toiveitasi ja käymme tutkimuksen läpi kanssasi vaihe vaiheelta. Kun on kuvauksen aika, hoitaja on lähellä ja näkee sinut koko ajan. Voit koska tahansa avata puheyhteyden tai kutsua hoitajan luoksesi puristamalla kädessäsi olevaan soittokelloon. Voit myös ottaa läheisen ihmisen mukaan kuvaukseen, jos haluat. Oloasi voi helpottaa myös hyvä valaistus, tuuletus ja musiikin kuuntelu. Jos koet tarpeelliseksi, sinulle voidaan antaa myös rauhoittavaa lääkitystä. Halutessasi voit tulla tutustumaan laitteeseen etukäteen. Ole rohkeasti yhteydessä kuvauksen tekevään yksikköön. Tervetuloa turvallisin mielin magneettitutkimukseen!